Hyvää selkäviikkoa kaikille ja tervetuloa tähän meidän pääluentotapahtumaan tällä selkäviikolla. Tämä tapahtuma olen Kirsi Törlaapio Selkäliitosta ja meillä on täältä Ortonista yhteistyökumppani järjestämässä tätä luentotilaisuutta. Tervetuloa Ortonilta, Pia. Kiitoksia. Mä oon Pia Koivu, vastaan Ortonin myynnistä ja markkinoinnista ja mukava nähdä täällä salin täydeltä ihmisiä. Varmaan odotellaan vielä ihan minuutti korkeinta, että vielä viimeisetkin tulee ja päästään pian alkamaan. Kyllä vaan, ja meillä on tosiaan tänään luentoaiheena Selkäydinkanavan ahtauman oireet ja hoidosta. Ville Puisto, selkäortopedi, tervetuloa. Ja sen jälkeen, kun luento on pidetty, niin saa esittää kysymyksiä. Me katsotaan vähän sieltä chatista, että mitä kysymyksiä sinne on tullut, ja sitten täältä yleisöstä saa esittää kysymyksiä. Eli noin 40 minuuttia on tämä itse luento, ja sitten sen jälkeen on niiden kysymysten vuoro. Ja sitten kysymystenkin jälkeen meillä on vielä semmoinen nopea palkintojen arvonta, eli malttakaa siihen saakka, niin katsotaan, keitä on onnistunut tänä iltana. Joo, ja vielä siitä arvonnasta, että tosiaan niin me ei lähetetä niitä, että ne, jotka on paikalla, niin jos ei ole sit paikalla, niin arvotaan uusi numero ja nimi sitten, niin saa ne palkinnot täältä mukaan. Mutta tosiaan tervetuloa meidän luennoitsija ja tervetuloa teille ja aloitetaan tämä luennonpito nyt. Joo, hyvää iltaa minunkin puolesta. Mä oon Ville Puisto koulutukseltani ortopedi ja sairaala Ortonissa toimin ja olen siellä selkäasioita hoitanut nyt viimeisen 10 vuotta. Erilaisia selkäleikkauksia, selkäpotilaiden hoitoa laidasta laitaan. Se on mun työnkuva Ortonissa. Ja tämän päivän luennon aiheena on Selkäydinkanava ahtauma. Pääpaino siinä, että miten se oireilee ja miten sitä hoidetaan tai mitkä on hoitomahdollisuudet. Ja lähdetään käymään asiaa läpi. Ensin jos katsotaan, että mitä Selkäydinkanavalla tarkoitetaan sen ahtaumalla, niin tuossa on ihmisen nikama päältä päin katsottuna ja siinä on tässä keskellä tämmöinen luinen aukko. Ja sitten kun nikamat laudataan päällekkäin, niin kuin ne ihmisen selässä on, niin tämä aukko muodostaa semmoisen luisen onkalon tai kanavan, jossa selkäydin ja hermot kulkee, ja se on tämä ihmisen selkäydinkanava. Ja selkäydinkanavan ahtaumalla tarkoitetaan sitä, että hermot on puristuksessa jossain kohtaa täällä selkäydinkanavassa. Se voi olla tässä keskeisellä alueella, tuolla ulkosivuilla selän tämmöisten fasettiniveli- tai pikkunivelten alla tai sitten tämmöisissä hermojuuriaukoissa, eli täällä selkäydinkanavan ulkopuolella, missä tämmöiset yksittäiset hermojuuret erkanee selästä. Tässä on nietoilla selkäydinkanavan ahtaamalla, se on synonyymi spinaalistenoosille, että niillä tarkoitetaan ihan samaa asiaa. Ja tämmöisen selkäydinkanavan ahtauman tavallisimmat aiheuttajat on kulumaperäiset muutokset. Niitä voi olla tämmöisiä, tämä on usein pikkunivelten nivelrikkoa, tämmöistä selkäydinkanavassa sijaitsevan ligamentin, eli ligamentum flavumin, keltaisen ligamentin paksuuntumaa, ja selän tämmöisissä niin kuin pikkunivelissä saattaa olla nivelkapselin kystiä ja paksuuntumaa, joka vie tilaa hermoilta, ja myös tämmöiset välilevyn pullistumat ja välilevytyrät voi tätä niin kuin hermorakenteita osaltaan ahtauttaa. Tuossa on magneettikuvia ihmisen selästä tässä oikealla puolella, teistä katsottuen vasemmalla näkyy ihmisen selkäsivusta, ja tässä on nikamat ja välilevyt siellä välissä, ja tässä on tämä selkäydinkanavan tila poikkileike siitä. Toi on valkoinen on nestettä selkäydinpussissa, ja mustat on hermoja selkäydinpussin sisällä, ja tästä nyt aika havainnollisesti näkee, että täällä on hermorakenteilla, tai hermot kulkee täällä vapaasti selkäydin nesteen seassa tänne asti, kunnes tuossa vaikuttaa olevan tuommoinen
tukos, ja tässä on aika havainnollinen kuva selkäydinkanavan ahtaumasta, ja sama poikkileike tässä näin päin, kun katsotaan niin kuin varpaista päähän päin ihmistä, ja täällä puolella on maha ja täällä selkä, ja nikaman ääriviivat tai tämän nikaman runko-osan ääriviivat on tossa, ja selkäydinkanavan poikkileike on tossa. Nähdään, että hermoilla on aika vähän tilaa, ja tässä on tämmöinen niin kuin selkeä ahtauma, ja kun katsotaan, että mistä se johtuu, niin tässä on selän pikkunivelet, on tämmöiset rososet nivelrikkoset, ja ne on kasvattanut tämmöistä reunaluuvallia tuonne selkäydinkanavan suuntaan ja vienyt tilaa hermoilta. Ja tässä on nämä keltaiset ligamentum flavumit, eli keltaiset ligamentit, ne on paksuuntuneena, nekin vie tilaa hermoilta. Ja nämä yhdessä saa aikaan sen, että tuossa on tuo selkäydinpussin poikkileike, ja tila hermoilla on hyvin pieni tuossa, ja selkeä selkäydinkanavan ahtauma. Jos tavallisimmat aiheuttajat oli kulumaa, niin harvinaisempia aiheuttajia on esimerkiksi nikamamurtumat, erilaiset vakavat tulehdukset saattaa aiheuttaa tämmöisiä, tai saattaa tehdä märkäkertymiä selkäydinkanavaan tai myös selkäydinkanavaa, ja ne saattaa rupeaa äkisti painamaan hermoja. Sitten on erilaisia kasvaimia, mutta ne on harvinaisuuksia verrattuna siihen, että kyllä se valtaosa tai ylivoimaisesti yleisin syy on kulumamuutokset. Selkäydinkanavasta tai ahtaumasta on tämmöinen synnynnäinen muoto. Tarkoittaa sitä, että kun ihmisillä on, vaihtelee hyvin paljon, että kuinka rakenteellisesti tai lähtökohtaisesti kuinka laaja tai kapea se selkäydinkanava on. Ja jos se on tälleen rakenteellisesti syntymästä kapea, niin silloin tämä hermot voi joutua herkemmin puristuksiin, ja tämmöisillä ihmisillä selkäydinkanava ahtaumaan saattaa esiintyä aikaisemmin nuoremmalla iällä, ja sitten se saattaa olla tuommoisessa niin kuin useammassa nikaman välissä, ehkä kun keskimäärin tämmöisten kulumamuutosten aihetta, yksin kulumamuutosten aiheuttama ahtauma. Ja se ihan loogista, että jos se on kulumamuutokset, mitkä tämmöiset niin kuin on se valtaosan ahtaamasta aiheuttaa, niin se, että tämä ahtaaman ilmaantuvuus ja esiintymys kasvaa iän myötä. Ja tavallisimmat kohdat selässä, mitkä ahtautuu, niin on ne, mitkä on kovimmalla rasituksella ja liikkuvimmat osat selästä, eli kaularangan ja lannerangan alaosa. Ne on ne, niin kuin, mihin kulumakehitys yleensä painottuu, ja sen myötä myös tämä niin kuin ahtauma on yleensä siellä näillä alueilla. Kuvantamistutkimuksessa katsotaan, niin aika monella 20-30% yli 65-vuotiaista on ahtauma-löydöksiä selässä, mutta läheskään kaikilla ei ole oireita tästä. Että se yksin kuvantamislöydös ei tarkoita sitä, että on tämmöinen oireileva selkäydinkanava ahtauma. Mutta tämä on kumminkin yleisin selkäleikkauksen syy yli 65-vuotiailla. Että kyllä se niin kuin on tavallisimman tämmöinen kirurgisesti hoidettava selkävaiva ikääntyneillä. Ja tämmöinen ahtauma sitten, kun sitä ruvetaan selvittämään, niin kun tämä diagnoosi perustuu 3 kohtaan. Tämmöisen ensimmäisen tietysti oireisiin, sitten tämmöisen kliiniseen tutkimukseen, mitä lääkärin vastaanotolla tehdään, millaisia asioita katsotaan, ja sitten yleensä kuvantamisella varmistetaan tämä ahtauman olemassaolo, ja katsotaan niitä seuraavaksi tarkemmin kohta kohdalta. Oireista ensin. Tyypillisiä oireita tämmöisessä lannerangan ahtaumassa on alaselästä alaraajoihin säteilevä kipu, johon voi liittyä tämmöistä puutumista, tuntohäiriöitä. Se on tyyppioire. Ja toinen tyyppioire on tämmöinen kävellessä tuleva jalkojen väsyminen ja voimattomuus. Puhutaan tämmöistä katkokävelyoireesta, eli tietyn matkaa pystyy kerralla kävelemään, ja sitten nämä oireet pahenee, niitä on pakko huilata, ja sitten hetken huilaamisen jälkeen oireet helpottaa ja voi saman matkan mennä uudestaan, kunnes ne sitten palaa. Että se on istuminen ja etunoja-asento yleensä helpottaa
tämmöisiin ahtaamaoireisiin. Se johtuu siitä, että selässä on tällä niin kuin pikkasen etukumara-asennossa on rakenteellisesti vähän enemmän hermoilla tilaa kuin tämmöisessä täysojennusasennossa. Ja se on usein semmoisessa, niin kun on ahtauma, niin se pienikin tilan muutos siellä saattaa olla niin kuin semmoinen, mikä provosoi tai pahentaa oireita. Ja silloin tämä esimerkiksi semmoinen, aika useat ihmiset sanoo, että kaupassa on kärryn kanssa hyvä mennä, kun huilaa välillä vähän siihen niin kuin ostoskärryyn, niin se kuvaa ehkä sitä etukumara-asentoa ja sen tuomaa helpotusta hyvin. Kaularangan ahtaamassa tyyppioireet on sitten niskasta yläraajaan säteilevä kipu, ja ihan samaan tapaan siihen saattaa liittyä puutumista ja tuntohäiriöitä, ja usein vielä tämmöistä niin kuin sormien tai käsien voimaheikkoutta tai näppäryyden heikkenemistä saattaa olla mukana, mistä sen niin kuin, taitaa olla niin kuin päällimmäisenä oireissa. Tämmöinen säteilyoire selästä jalkaan tai jalkoihin tai yläraajaan, se voi olla vain toisella puolella tai molemmilla puolilla. Vaikka se ahtauma olisi sillä tavalla niin symmetrisesti molemmin puolin, niin oireet saattaa olla vain toisella puolella. Tietysti sillä ahtauman sijainnillakin on jonkun verran merkitystä siitä, mihin ne oireet, tai on merkitystä siihen, missä ne oireet tuntuu. Tavallista on semmoinen päivittäinen ja pidempiaikainenkin oireiden vaihtelu, että saattaa olla parempia päiviä tai parempia aikoja, ja sitten se saattaa olla, että se niin kuin oire on hankalampana kuukauden parikin ja sitten rauhoittuu itsellään. Että se on tyypillistä tämmöisen ahtaama-oireessa. Tavallisesti nämä niin kuin oireet alkaa ja kehittyy hitaasti. On tietysti hermot tottuu jossain määrin ahtaampaan tilansa siellä selkäydin kanavassa, ja sitten kun menee riittävän ahtaaksi, niin kyllä oireita rupeaa tulemaan, ja toisilla tämä oireiden alkukohta saattaa olla joku semmoinen niin kuin tapaturma, kaatuminen tai tämmöinen, mistä se alkaa, vaikka se ahtauma ei itsellään ole silloin sinne kehittynyt, se on vaan se niin kuin ylittänyt se kriittisen pisteen se ahtaus siinä määrin, että se niin kuin, alkaa sit oireilla, mutta ahtauma sinne tämmöinen kulumaperäinen niin tulee pikkuhiljaa vuosien saatossa tyypillisesti. Sitten oireista, jos katsotaan, että mitkä kaikkein parhaiten ennustaa tämmöistä ahtaumaa, että on tämmöistä hermopuristuksesta kysyen, niin se on tämmöinen ihotuntoalueen mukainen kipusäteily, katsotaan sitä kohta tarkemmin. Jos se menee tämmöisen niin kuin yhden hermojuuren säteilyttämän ihotuntoalueen mukaisesti se kipu, niin se on vahva viite siitä, että tämmöinen niin kuin hermopuristus tai sen hermon muunlainen ongelma on kyseessä. Impulssikivulla tarkoitetaan sitä, että niin kuin yskästessä tai aivastaessa tulee semmoinen sävähdyksen mukainen alaselästä jalkoihin säteilevä kipu tai sitten yläraaja, jos on kaularangassa, mutta se on ainakaan semmoinen hyvä tai tuommoinen niin kuin aika spesifi oire hermoahtaudelle. Subjektiivinen lihasheikkous ja tuntopuutos tarkoittaa sitä, että vaikkei siinä niin kuin tutkiessa lääkärin vastaanotolla havaita mitään tämmöistä niin kuin lihasvoiman alenemaa tai tietyn lihasryhmän heikkoutta, mutta jalka tuntuu kävellessä siltä, että nilkka läpsää tai pettää alta, niin se on kyllä tämmöinen, mikä liittyy tämmöiseen ahtaama-oireeseen usein. Ja sama tuntomuutokset, vaikka se niin kuin pintatuntoa kokeilemalla tunto olisi tallella, mutta jos se tuntuu silleen puutuneelta tai joku tietty alue tuntohäiriöisiltä, niin se viittaa kyllä tämmöiseen hermopuristusoireeseen. Ja usein kun selkävastaanotolle tulee, niin täytetään etukäteen kaavakkeita ja niistä on hyöty, tai me käytetään ortodontiassa tämmöistä toiminnallista kivun tuomaa haittakyselyä kuin Osvestria. Se on karkea mittari, mutta sillä pystytään niin kuin haarukoimaan vähän sitä, että paitsi tietysti, että minkälaista se kipu on, niin minkälaista toimintakyvyn rajoitusta se tuo, mitä sen vuoksi pystyy tekemään tai ei pysty tekemään. Se on niin kuin ohjaa vähän sitä myös, että miten tätä pitäisi tai kannattaisi hoitaa. Ja kipukartta on toinen tässä seuraavassa kuvassa on teidän puolella vasemmalla tämmöinen ihmisen dermatomikartta, missä on merkittynä se, että mitä ihoalueita minkäkin segmentin täältä niin kuin selästä lähtevä hermojuuri hermottaa. Ja tässä kun katsotaan
Tässä on tämmöinen kipupiirros tai kipukartta, mitkä ihmiset täyttää piirtää ennen vastaanotolle tuloa, niin tämä on usein hyvin havainnollinen, että mitä tarkemmin tämä kipupiirros menee tämmöisen yhden hermosegmentin mukaisesti, niin sitä todennäköisemmin sen hermosegmentin ongelmasta on kyse. Joo. Meidän asiakkaat tuolla linjoilla pyytää, että käyttäisiin tätä eikö tämä näy? Näin näy tuonne. Okei. Joo. No niin, sitten käytetään tätä. Sitten jos tämmöisiä oireita on, niin milloin pitäisi hakeutua hoitoon? On selkävaivoissa on tämmöisiä niin sanottua hälyttäviä tai punaisen lipun oireita, tarkoittaa sitä, että niin kun voi olla viitteitä tämmöistä vakavammasta selkäsairaudesta ja syytä olisi viipymättä selvittää, että mistä on kyse. Tämmöisiä niin kun mahdollisesti vakavasta sairaudesta kertovia oireita on silloin, jos tämä kipu on ihan sietämätöntä selässä tai jalassa, ei ihan mikään asento ei sitä helpota, niin ei se tietysti ole kovin inhimillistä muutenkaan semmoisen kanssa, tai sitä kovin kauan katsella, mutta se on, niin kuin voi olla viite tämmöistä vakavammasta selkäsairaudesta, olisi hyvä selvittää ihan viipymättä, mistä on kyse. Sitten jos kipuun liittyy yleisoireita, esimerkiksi kuumetta, voi olla tämmöistä selän tulehdustilasta kyse, ja silloin se niin kuin selvitys tai sen asian selvittäminen on syytä tehdä heti. Jos on tämmöistä ulosteen pidätyskyvyn menettämistä tai rakon tyhjentämisen vaikeutta, nämä on tämmöisestä niin kuin selästä tulee tämmöistä jalkovälin toimintaa hermottavia hermoja ja ne niin kuin lihasheikkoudet tai tämmöiset ryhmien toimimattomuudet voi tulla tämmöisinä esiin hankalimmillaan ahtaumassa, ja se on kyllä paikka selvittää mahdollisimman pikaisesti, mistä on kyse, koska sitten taas toisinpäin, jos tämmöisestä on kyse, niin mitä nopeammin ne hermot saa purettua ahtauman vapautettua, niin sitä todennäköisimmin tämmöiset oireet sitten toipuu. Jos on tämmöinen laajeneva voimakas puutuminen raajassa tai lantion alueella, voi ennakoida tämän tyyppistä edellisen kaltaista oiretta. Ja silloin on hyvä selvittää päivystysluonteesta, että onko tämmöistä hermopuristusta, joka tätä selittäisi vai ei. Ja äkilliset raajojen halvausoireet kuuluu samaan kategoriaan, että ei pidä odottaa semmoisten kanssa. Sitten jos on tapaturman jälkeinen kipu, että syytä epäillä murtumaa, niin se on syy myös selvittää, että onko semmoista vai ei, ja on hyvä hakeutua hoitoon viipymättä. Sitten jos tämmöisiä oireita ei ole, niin ja oireet on sillä lailla siedettyjä, niin niitä voi kyllä tämmöistä kipua ja puutumista tai semmoista niin kuin säteilykipua raajaa, johon liittyy puutumista, niin sitä voi kyllä jonkin aikaa katsella ja kuulostella, että onko se niin kuin, meneekö se ohi. Mutta sitten jos se ei mene ohi, niin sitten on syytä kyllä selvittää, että mistä on kyse. Ja se tietysti kivun ja sen tuoman toimintakyvyn rajoituksen, sitä myöten se pitää peilata, että kuinka kauan odottaa jonkinlainen pitkittymisen raja on 2-3 kuukautta, että jos ei siinä ajassa ole helpottanut tai mennyt ohi, niin on ihan hyvä tarkentaa diagnoosia ja selvittää, että mistä on kyse. Sitten kun tullaan lääkärin vastaanotolle, niin minkälaisia asioita siellä, taas se niin kuin kliininen tutkimus ja mitä siinä on syytä huomioida. Tietysti ensimmäisenä ihan kävely ja liikkuminen, niin kuin siitä pystyy katsomaan, että aika pitkälle, että toimiiko jaloissa lihakset normaalisti, minkä verran tämmöinen kipu tuo tämmöistä niin kuin liikkumisen tai toiminnan hankaluutta. Ja sitten tietysti selän osalta, niin selän ryhti on tärkeä. Selän tämmöistä, miten pystyy selkää taivuttamaan, ojentautumaan, niin kertoo asioista siitä, että onko minkä tyyppinen oire voi olla kyseessä. Tietysti tämmöisiä voi olla, tai sitten niitä selkäydinkanavan ahtaamapotilaalla ei välttämättä ole, että voi pystyä liikkumaan ihan normaalisti siinä vastaanottohuoneessa ja selkää taivuttamaankin. Jos kuvassa on tuonne Lasekin testi, se on hermovenytystestiksi sanottu, kun maataan selällään, nostetaan jalka suorana
jalkaa ylöspäin, niin se venyttää hermoa ja on positiivinen siinä vaiheessa, jos se provosoi tämmöisen niin kuin säteilykivun pahenemisen jalkaan. Sekin on semmoinen, mikä ei selkäydinkanavan ahtaamapotilaalla välttämättä tule positiiviseksi. Tietysti alaraajo tai tämmöiset tuntua refleksipoikkeavuudet raajoissa ja lihasvoimien testaaminen kuuluu asiaan, mutta niitäkään välttämättä ahtaamapotilaalla ei ole. Eli se niin kuin kliinisessä tutkimuksessa ei ole mitään yksittäistä tämmöistä niin kuin testiä, millä pystyttäisiin luotettavasti poissulkemaan tai niin kuin osoittamaan sen ahtaaman olemassaolo, vaan siitä voi saada viitteitä, mutta ei semmoista niin kuin varmaa negatiivista, positiivista yksittäistä tutkimusta ei ole. Kumminkin sitten niin kuin tutkiessa ihmistä, kenellä tämmöistä ahtaamaa epäilee, niin on hyvä tätä niin tärkeitä asioita selvittää. Tämmöiset, että onko mahdollisesti alaraajojen verenkiertovajauksesta kyse. Se on tämmöinen valtimoissa tai jalkoihin viemissä valtimoissa voi olla verenkierto tai tuommoista ahtaumaa ja sen seurauksena verenkiertovajausta jaloissa, joka voi tuntua tämmöisenä katkokävelytyyppisenä, että tietyn matkan jälkeen tulee kipu, mikä yleensä tyypillisesti tulee pohkeeseen, voisi olla reisissäkin, mutta se niin kuin tyyppioire on semmoinen, joka sitten ihan vastaavasti, kun tämmöinen ahtaamaoire niin kun pysähtyy, niin se helpottaa. Ja etukumara-asento ei niinkään vaikuta siihen tämmöisen verisuoniperäisen oireen provosoitumiseen. Esimerkiksi pyöräily, joka yleensä ahtaamapotilaalta onnistuu hyvin, kun siinä on taas semmoinen etukumara-asento, niin tämmöiseen verenkiertovajaudessa tai jos sen provosoimissa oireissa, niin se tulee tämmöisessä pyöräillessä ihan yhtä lailla. Ja tutkiessani alaraajapulssit on semmoinen, mikä on hyvä tunnustella. Ja jos niissä on jotain semmoista, että niitä ei tunnu tai jotain poikkeavaa, niin tämmöiset verisuoniselvittelyt on joskus voi tulla kyseeseen, että pystytään erottelemaan, että onko tässä selkäperäistä säteilyoiretta vai onko tällaista verenkierron vajauden aiheuttamaa oiretta. Lonkan nivelrikko on myös hyvin tavallinen kuluman aiheuttama tämmöinen tila, eikä välttämättä usein on niin, että voi olla selässä ja lonkassa kulumaa ja se niin kuin oireet, että mikä on mitäkin, niin on hyvä selvittää. Lonkan nivelrikko-oire on tyypillisesti tämmöinen nivuseen ja pakaraan tuleva pistävä kipu kävellessä, joka sitten voi nivelrikon edetessä ruveta särkemään levossakin, mutta yleensä alkaa tämmöisenä rasituskipuna ja se voi säteillä reisiluun matkan tänne polveen asti, mutta harvoin siitä alaspäin. Mutta se sillä lailla niin kuin muistuttaa tämmöistä selkäperäistä säteilyoiretta, että se ei tunnu pelkästään tuossa, vaan semmoista niin kuin kivun säteilytyyppistä oiretta on mukana. Ja usein sitten taas tutkiessa, niin usein lonka tai tuommoinen niin kuin nivelrikkoinen nivel on liikearka ja liikerajoitteinen, niin sen niin kuin lonkan liikelaajuuksien ja sen mahdollisen arkuuden tai kivuliaisuuden tutkiminen on tärkeää selkäpotilaalla myös. Sitten on olemassa polyneuropatiaksi sanottu tämmöinen ääreishermo tai ihon tuntohermosäikeiden tämmöinen rappeumasairaus, joka usein alkaa semmoisena niin kuin tuntohäirinä pistelynä jalkapohjista ja tuolta niin kuin ihan tai täältä niin kuin jalan ääriosista ja se nyt ei mene semmoisen niin kuin säteilykivun mukaisesti kuin selkäperäinen säteily, mutta on kumminkin semmoista kipua ja puutumista raajassa, joka voi niin kuin, tämä on hyvä ja voi tulla kyseeseen selittää, että kummasta on kyse, jos on epäselvää, mistä tämä kipu aiheutuu. Harvinaisia syitä on tänne hermon tulehdus, joka voi aiheuttaa tietysti sen kipusäteilytyyppisen, vaikka esimerkiksi vyöruusu, se yleensä menee yhden tämmöisen ihodermatomin mukaisesti ja siihen voi liittyä tämmöistä tuntohäiriötä, mutta usein tämmöisen liittyy myös akuutissa vaiheessa tämmöistä rakkuloita, mikä voi ohjata niin kuin ajatusta siihen suuntaan, että se ei olekaan tämmöinen selkäperäinen hermopuristus, vaan tämän hermon tulehdustila. Ja kasvaimet voi painaa hermoja selässä tai selän ulkopuolella, nekin voi hermooiretta aiheuttaa, mutta on selvästi kyllä harvinaisempia tämmöisiä. Ja itse kasvain voi olla itse asiassa hermokudoksessakin tämmöisiä neurinoomia, mutta ne on kyllä harvinaisempia tiloja. Yleensä tämä epäily tai diagnoosi varmistetaan kuvantamalla
Magneettikuva on ensisijainen sen takia, että siinä näkyy nuo luurakenteet yleensä riittävällä tarkkuudella, ja sitten se tuo myös nämä niin kuin, tai pehmyt kudokset ja hermot näkyy magneettikuvassa. Se mitä siinä ei näy, että se ei niin kuin ahtauman vaikeusaste, mikä näkyy magneettikuvassa, niin ei välttämättä korreloi yksi yhteen sen oireiden hankaluuden kanssa. Että sitä se ei kerro, mutta ahtauman yleensä kyllä magneettikuvassa näkyy selkeästi. Röntgenkuva on lisätutkimus tarvittaessa, se näyttää luurakenteet selässä, ja röntgenkuva otetaan seisten aina, kun se pystytään tai on mahdollista, koska se on nimenomaan se informaatio tulee siitä, että mikä ne ryhti ja nikamien asento kuormituksessa on, ja usein sitten verrataan vielä, kun magneettikuva otetaan maaten, niin tarvittaessa se röntgenkuvaa seisten, että tapahtuuko siinä jotain kuvausten välillä jotain nikamien välistä liikettä, millä voisi olla merkitystä sen hoidon tai oireen kannalta. Tietokonekuvausta käytetään silloin, jos magneettia ei pysty tekemään. Se on vanhanaikaiset sydämen tahdistimet on esimerkiksi semmoisia, että niissä ei voinut magneettikuvauksia tehdä. Aika usein niissäkin sitten tämmöisessä niin kuin keskussairaala, yliopistosairaalassa on kardiologian poliklinikka, ja kardiologi voi sen tahdistimen ottaa pois päältä vähäksi aikaa tai muuten, niin sen magneettikuvauksen voi järjestää. Tietysti vaatii vähän erikoisjärjestelyjä, mutta jos ei semmoista pysty tekemään, niin tietokonekuvalla pystytään nuo luurakenteet selvittämään. Ne ei pehmyt kudoksia ja hermoja kuvanna yhtä tarkasti, mutta sinne tarvittaessa voi laittaa tämmöisen varjoaineen selkäydin pussiin, joka sitten tuo sen hermorakenteet lähes magneettikuvan tarkkuudella esiin. Tuossa on taas magneettikuvia selästä. Tässä on selkäydinkanavan ahtauma. Tuossa kohti on selkäydinpussin poikkileike. Ja taas siinä on tämmöisiä yksittäisiä hermojuurisäikeitä näkyy siellä, ja ei oikein semmoista niin kuin vapaata selkäydinnestekiertoa tai siinä niin kuin selkäydinnestettä selkeästi noin hermojen ympärille. Kyllä tuossa on niin kuin selkäydinkanavan ahtaama tuossakin kuvassa, ja toi viereinen kuva on semmoinen magneetti, siinä pystytään tämmöisiä niin kuin erilaisia rekonstruktioita tekemään, niin toi on rekonstruktio, mistä on hävitetty kaikki muu tommonen kuvassa näkyvä paitsi neste, niin tuossa on pitkittää oleva tämä putki, niin tämä on selkäydinkanava. Ja aika havainnollinen kuva tuossakin, että tuossa on tuommoinen tukos ja selkäydinkanavan ahtaama. Tämä on nestettä tässä niin kuin, tämän tason pikkunivelissä, jotka nyt ei ole niin kuin, tai ei sisällä selkäydinnestettä, mutta on kumminkin siinä niin kuin kuvautuu, kun neste tässä näkyy, mutta tuo ahtauma on mielestäni aika havainnollinen kuva siitä. Sitten jos mennään hoitoon, niin pääpiirteitä nyt hoidossa on, että lähtökohtaisesti tuommoinen niin kuin tavallisimmat oireet on kipu ja puutuminen, ja ne ei ole sillä lailla niin kuin lähtökohtaisesti vaarallisia oireita. Jos ne on lieviä, niin silloin tämmöinen oireiden mukainen, eli konservatiivinen hoito voi riittää hoidoksi ihan hyvin. Ja sitten tietysti jos oireet on hyvin hankalia tai siihen liittyy tämmöisiä lihastoiminnan häiriöitä, niin leikkaushoito on ensisijainen, jos semmoisen pystyy vaan suorittamaan, mutta sitten on tämmöistä niin kuin jotain siltä väliltä, joka on sitten voi olla haastavampaa, ja oireet tietysti voi vaihdellakin, ja se on niin kuin tapauskohtainen arvio, että miten tämän ihmisen tai hänen selkäydinkanavaa ahtaamaa pitäisi hoitaa, mutta noin se pääpiirteissään menee. Tuossa on taudin luonnollinen kulku on semmoinen, että tämmöistä noin puolella ihmisistä, kun tämmöinen oire tulee, niin se ei välttämättä oleellisesti muutu 5 tai 10 vuoden aikana miksikään. Et voi ja yleensä aaltoileekin, että välillä on hankalempia, välillä helpompia jaksoja, mutta ei ole semmoisesta niin kuin kaiken kaikkiaan pysyy aika ennallaan, ja noin 15-25% oireet saattaa itsellään helpottuakin. Se usein liittyy tähän siihen, että kun tämä on niin kuin
kulumamuutosten aiheuttama tila selkäydinkanavassa ja kuluma nikaman väleissä yleensä tarkoittaa pidemmälle edetessä myös sen nikaman välin jäykistymistä ja hermot tottuu ahtaampaan tilaansa silloin, kun siinä nikaman väli on liikkumaton, että se on usein tämmöinen kulunut tai liikkuva ahdasväli, josta tulee hermooireita. Ja pienellä osalla oireet sitten taas ilmenee tai alkaa jossain vaiheessa ja jatkuvasti pahenee ja se porukka, ketä nyt ennemmin tai myöhemmin yleensä niin kun ajautuu leikkaushoitoon ja noin 20–40% niin se oireiden ilmaantumisesta niin se selkä tulee, tai tämmöinen ahtaamaleikkaus tulee tehtäväksi. Ei se vääjäämättä ahtaama ei tarkoita sitä, että ne oireet aina pahenee ja se leikkaushoito on edessä. Ja oireen mukainen hoito soveltuu silloin, kun oireet on lieviä tai riittävän hyvin siedettyjä ja se ei tämmöistä niin kuin päivittäistä toimintakykyä liikaa haittaa. Siinä se niin kuin informaatio on olennainen osa siinä mielessä, että nämä oireet on paljon helpompi sitten niin kuin niiden kanssa tulla toimeen, kun ymmärtää, että mistä on kyse ja miten nämä niin kuin todennäköisesti käyttäytyy ja mitkä on semmoisia niin kuin oireita, milloin, jos siihen tulee lisäksi, niin milloin pitäisi hakeutua hoitoon tai milloin merkitystä, niin sen kun tietää, niin sitten se niin kuin jotenkin on paremmin kartalla asiasta ja nämä oireetkin voi olla semmoisia, niin kuin, niitä on mukavampi ja turvallisempi olo niiden kanssa olla ja katsoa, sillä lailla katsellaan, että mihin suuntaan ne kehittyy. Kivunhoito yleensä toteutetaan kipulääkityksin. On erilaisia lääkkeettömiä kivuhoitoja, ihan tämmöistä hieronnasta, liikehoidosta, fysioterapeuttista keinoista lähtien, mitä sitten yleensä on ihan hyvä ottaa siihen mukaan ja ne niin kuin, auttaa siinä, ettei se ole pelkkää pillereiden syömistä. Hankalissa tapauksissa hermojuuripuudutuksia voidaan koittaa semmoisia, tuonne on kuvausohjatusti mahdollista laittaa hermojuuren ympärille puudutekortisoniseos ja se tuossa on kuva siitä, mitä yhdestä tutkimuksesta, milloin on pyritty selvittämään, että miten tämmöinen auttaa, kuinka pitkään. Ja kortisonilla saadaan usein semmoista niin kuin kivun lievitystä, joka sitten kestää kuukauden pari. Osalla se kestää huomattavasti kauemminkin, mutta ei nyt sitä niin kuin ahtaumaa itsellään paranna. Että se on osa kivunhoitoa. Ja jos sen semmoiseksi mieltää, niin se voi olla osa sitä niin kuin kivunhoidon kokonaisuutta silloin, jos oireet on hankalia tai leikkaushoitoa esimerkiksi pystytä syystä tai toisesta tekemään. Mitä itse voi asian vuoksi tehdä semmoisia, milloin merkitystä, niin se, että pitää painon normaalina, painon hallinta, liikunnan lisääminen ja tupakoinnin lopetus on semmoisia, milloin niin kuin oireiden tämmöisen esiintyjän vaikeusasteen kanssa niin kuin merkitystä, että jos niissä pystyy niin kuin itse tekemään, niin todennäköisesti oireet silloin pysyy paremmin aisoissa tai voi jopa rauhoittua. Leikkaushoito on aiheellista yleensä silloin, jos on tämmöinen pitkittynyt, voimakas, sietämätön kiputila selästä raajaan tai raajoihin. Jos se aiheuttaa tämmöisen merkittävän toimintakyvyn rajoituksen. Tietysti välitöntä leikkaushoidon arviota vaatii nämä niin kuin äkilliset rakonsuolen toimintahäiriöt tai lihasheikkoudet jaloissa, mutta jos ei semmoista ole, mutta kipu ja tämä toimintakyvyn rajoitus on merkittävä, se ei ole vaan tämmöisen niin kuin yksittäisen pahenemisjakson aikana, vaan se tuntuu, että se jää päälle, niin kyllä silloin leikkaushoito on yleensä ensisijainen. Jos se pystytään vaan tekemään, siis oleellinen siinäkin on, että se on suhteutettava tähän oirekuvaan, että onko se suunniteltu leikkaus, minkälainen tarvitsisiko tehdä isompi, pienempi leikkaus ja onko se niin kuin turvallisesti toteutettavissa ja onko siitä toipuminen todennäköistä, että niitä täytyy arvioida, kun arvioidaan sitä, että kannattaako tai voiko tämmöiseen lähteä. Ikä ja useamman nikamatason ahtaama ei sinänsä ole vasta-aiheita leikkaukselle. Laitoin sen tuohon, kun ihmiset sitä aika usein kysyy, että kyllä on se niin kuin
yleistila ja sen niin kuin kokonaisuuden suhteuttaminen siihen, että minkälainen leikkaus ja mikä on se niin kuin toipumispotentiaali ja pystyykö sen turvallisesti tekemään, mitkä ratkaisee. Ja leikkaushoito helpottaa yleensä tämmöiseen kipu- ja puutumisoireisiin raajoissa hyvin. Selkäkipuun sen niin kuin tuoma apu on epävarmempaa ja myös tämmöisen lihasheikkousoireiden raajoissa niin semmoisten toipuminen on epävarmempaa. Se on varsinkin, jos mitä kauemmin ne on ollut, niin tietysti osaltaan voi tämmöiset lihakset tottunut semmoiseen niin kuin tähän rasitustasoon, mitä niillä on pystynyt tekemään. Esimerkiksi katkokävelyoireissa usein on semmoinen, että toi niin kuin, jos on pitkään pystynyt kävellä 100 metriä, vaikkakin sen perussyy on siinä, että se selässä on tämmöinen hermooire, joka niin kuin pysäyttää sen jälkeen, niin kyllä lihakset tottuu siihen niin kuin rasitustasoon, ja sitten jos tämmöinen ahtauma vaikka kirurgisesti hoidetaan, niin se tarkoittaa sitä, että se niin kuin lihakset ei äkkiseltään paranne, vaan se on yleensä pitkä tämmöinen kuntoutus tai harjoitus, missä se sitten nämä niin kuin lihasvoimat palautuu sen verran, kun ne palautuu, mutta se ei ole semmoinen niin dramaattinen tämmöinen oireiden helpotus, kun usein tämmöisen kivun kanssa tulee, että jos se hermot saa purettua eikä siinä ole mitään vaurioitumista hermoille kerinyt käymään, niin tämä kipuoire helpottaa yleensä hyvin nopeasti. Tämmöisen leikkauksella pystyy tämmöiseen kipu- ja toimintakykyyn vaikuttamaan oireen mukaista hoitoa paremmin. 2-4 vuoden seurannassa ainakin tutkimuksissa on osoitettu, että sekin hyöty heikkenee ajan kanssa tässä 5-10 vuoden sisällä. Uusintaleikkaus on noin 5 vuoden sisällä tarpeen 15%, ettei se sinällään ei ole ihan riskitöntä tämänkään osalta. Ja tietysti leikkaukseen liittyy tämmöisiä riskejä, kun tulee tulehdukset tai hermon vaurioitumiset. Ja jos luudutusleikkaukseen lähdetään, niin myös se ettei se alue luudukaan, niin voi pitää tämmöisenä niin kuin riskinä tai mahdollisena ongelmana sen jälkeen. Leikkauksista tämmöinen selkäydinkanavan avarrus on semmoinen pienempi selkäleikkaus, tai pienempi vaihtoehto, millä tämmöistä niin kuin ahtaumaa pyritään hoitamaan silloin, kun se on tämmöinen pelkkä hermoille lisää tilaa tekee, tai semmoisessa leikkauksessa tehdään hermoille lisää tilaa ainoastaan. Siinä näitä niin kuin selän pikkunivelten reuna luuvalle ja niitä paksuuntuneita ligamentteja selkäydinkanavasta puretaan ja tehdään sillä tavalla hermojen ympärille enemmän tilaa. Ja sen voi tehdä joko avoleikkauksena tai mikroskooppiavusteisesti, joka on se niin kuin pää tai valtaosa tai yleisin tapa tehdä, tai sitten tämmöisen tähystysleikkauksenakin tietyissä paikoissa tehdään. Se ei ole sinällään oleellista, että mikä se menetelmä on. Se on oleellista, että nämä niin kuin hermot saadaan vapautettua ilman, että ne vaurioituu, ja nämä niin kuin selän tärkeät tukirakenteet säilyttäen, niin se yleensä tuo sen hyvän lopputuloksen, on se menetelmä sitten yksi tai toinen. Ja tämmöisen ahtaama-avaruusleikkauksen jälkeen sairaalassa ollaan 1-3 vuorokauteen keskimäärin. Se vähän riippuu, että kuinka monesta nikaman välistä tämä ahtaamavapautus on tehty. Se vaikuttaa siihen, että kuin iso tai pieni selkäleikkaus se on sitten ollut. Usein selässä on tämmöinen rasitusherkkyys, että pidempään istuminen saattaa muun muassa tämmöistä niin kuin selkää kipeyttää, sitä suositellaan välttämään 1-3 viikkoon. Ja selän voimakkaita taivutus- ja kiertoliikkeitä ja raskaiden tavaroiden nostamista 2 kuukautta yleensä suositellaan välttämään. Se on semmoinen, että se alkuarpeutuminen ja parantuminen saa tapahtua rauhassa siellä selässä, mutta tämmöinen se pääpiirteissään tämä toipuminen tämän tyyppistä leikkauksesta on. Ja tommoinen kävely ja lihaksia ylläpitävä harjoittelu on tämmöisiä oikein suotavia kuntoutusmuotoja tämän alkutoipumisen aikana. Ja tuossa on sitten tämmöinen selkäkäyden avaruus tai selkäydinkanavan avaruus- ja luudutusleikkaus, jos on tämmöinen voi tulla kyseeseen, jos on tämmöinen merkittävä ryhtivirhe tai tämmöinen nikama siirtymä tai epätukevuusoire selän
tällä ahtaama-alueella, tai sitten vaikka semmoista ei olisikaan, mutta se ahtaama on semmoisessa kohtaa, että jotta sinne pääsee käsiksi ja hermoille tekemään riittävästi tilaa, niin joutuu näitä selän tärkeitä tukirakenteita purkamaan sen verran, että se selkä todennäköisesti muuttuu epätukevaksi. Silloin tämä niin kuin ratkaisu on, että tehdään tämmöinen tukiraudatus sinne, kiinnitetään nikamat toisiinsa, tavallisesti tämmöisten ruuvien ja nikamia asennettavien ruuvien ja niitä yhdistävien tankojen avulla, mikä näkyy tuossa kuvassa. Ja tämä on isompi leikkaus näin lähtökohtaisesti. Tietysti siinäkin vaikuttaa, että kuinka laajalle alueelle se tarvitsee tehdä, mutta yleensä tämä niin kuin avaus on isompi, joka tämmöisiä niin kuin kudostraumaa tekee enemmän. Ja sitten tietysti tässä se vaikuttaa tähän toipumiseen, ja sitten on myös tämä, että siinä niin kuin se, mitä tähän tämmöisen tukiraudotuksen lisäksi tehdään, niin tehdään tämmöinen luun siirto tuonne jonnekin kohtaan luisiin rakenteihin, ja se niin kuin toivottu lopputulos on se, että elimistö luuduttaa tämän väliin, ja siinä menee pitkä aika. Sen takia tämä niin kuin selän tämmöiset rajoitukset on pidempiä, ja tämä toipuminen ylipäätänsä pidempään. Nämä ruuvit ja tangot ei välttämättä kestä semmoista loputonta nitkutusta, vaan ne voi sitten katketa tai irrota, jos ei se oma luutuminen tapahdukaan selässä. Ja tämmöisen leikkauksen jälkeen yleensä sairaalassa ollaan vähän pidempään, 2-5 vuorokautta, ehkä keskimäärin. Pidempää istuminen ihan samaan tapaan on semmoinen niin kuin rasitusherkkyys selässä, ja pyritään välttämään sitä keskimäärin ehkä vähän pidempään. Se niin kuin, tämmöinen istuminen pidempään ei tee hyvää tai on kivuliasta, ja sitä niin kuin ei suositella. Selän voimakkaat kierto- ja taivutusliikkeet ihan samaan tapaan kuin tuossa vapautusleikkauksessa, niin tässäkin on kiellettyä, mutta ne on vähän pidempään. Yleensä alku 3 kuukautta mennään hyvin tämmöisenä rauhallisessa ja sitten rauhallisella kuntoutuksella ja tämmöisiä välttäen, ja sitten 3-6 kuukauteen niitä lähdetään pikkuhiljaa lisäämään, mutta se oma luutuminen tapahtuu jossain 6 kuukaudessa vuodessa siellä alkuluutuminen, ehkä niin puolessa vuodessa. Kyllä selkä on pitkään varoittava tämmöisen jälkeen, ja se niin kuin tekee tästä isomman toimenpiteen. Siinä oli mun asia tästä, tästä hoidosta ja oireista, ja voidaan varmaan seuraavaksi sitten mennä kysymyksiin asiasta. Niin kiitos.